Mitä sä fanitat Arsenalia? En todellakaan. Mitä sä fanitat Unitedia? Manchester Unitedia. Mä en katso urheilua. Ollenkaan. Paitsi ehkä MMA:ta mä alkan nykyään katsoa. Mitä Khabibin sä? Jälkeen, tiedätkö? Ja mä itse asiassa harrastan nykyään thainyrkkeilyä. Mä inspiroidun siitä ja mä lopetin salin. Mä aloin niin kuin enemmän. Mä harrastan enemmän niin kuin kuntoilua. Tiedätkö, kuntoa ja semmoista kuin enemmän... Tiedätkö, tyttöjen edessä näyttäminen, vai enemmänkin sellaista, tiedätkö, mikä on niin kuin henkisesti hyvin. Mä haluan olla se 90, joka juoksee vielä, tiedätkö, tuolla ulkona. High five nuorille miehille ja pistää ne on shame. Joo. Mun mielestä se on semmoinen niin kuin parempi. Mäkin olen viimeinen 6 viikon aikana ollut treenaamassa. Mä oon 6 viikossa laihtunut 4,5 kiloa. Wow. Ja mä nukun paljon paremmin, vaan enemmän energisempi kuin koskaan aikaisemmin. Mitä sä harrastat? Siis tai teet? Mä pelän jalkapalloa tietysti 2-3 kertaa viikossa. Mutta sitten ne käy 4 päivää salille nyt. Okei, okay, nice. Ja mulla on personal traineri myös, niin kuin ystävä, joka on voitanut maailmanmestaruutta melkein voisi sanoa. Tai Euroopan. Se on hyvä oikeasti. Anteeksi, Suomen mestaruutta. Ei se on hyvä ottaa personal trainer, koska monesti mä oon ollut niitä ihmisiä, jotka on sille, ketä nyt ottaa personal trainerin? Ja me puhuttiin viime podcastissa mun personal trainer-kaverin kanssa, mutta sitten mä oon sitä mieltä, että niillä on niin paljon osaamista ja ymmärrystä, miten pitääkö ottaa paljon vai? Joo, ei mä soitan paremmin. Ja et niillä on sellaisia asioita, että ne tietää, miten tehdään asiat oikein. Tiedätkö, ne on erikoistunut siihen. Kaikki luulee, että urheile vai siis, ja syö, mutta siinä on niin paljon sellaisia pieniä asioita ja kikkoja, mitä me ei tiedetä. Kyllä, siis mä oon ollut... esimerkiksi viime viikon treenit, jalkatreenit ja sitten oli sen jälkeen oli rintatreenit ja selkä. Eli me tehtiin rinnat ja selkä ja mä muistan, niin me tein hänen kanssaan 3 kertaa. Ei ne ole edes painavia, ne mitä me nostettiin. Siellä oli joku 40-50 kiloa, millä me treenattiin. Mutta se liikerata ja... Joo, se liikerata ja muuta. Ja vitsit sentään. Et... Sinä ehkä, joko sä oot lukenut, mitä lauantai-iltana tapahtui Myyrmäessä? Ei. Mä poltan sen sun saatanan koraani. Uitan sen sian rasvassa ja sit poltan sen vittu helvetti tulessa. Kukaan ei tässä pättytään heikäri. Vettua mun maasta! Saatanan maatilaaja. Ikuiset tuhon ja katastrofin kylväjä. Pitun haittamaahanmuuttaja. Saatanan likainen teekeri. Apina! Kuuntele viesti painamalla 1. Poista viesti painamalla 2. Tallenna viesti painamalla 3. Jos haluat puhelutiedot, toi yritti soittaa sulle äsken vai? Tää soitti mulle. Viesti on tallennettu. Toi oli tosi häiritsevää, että joku sanoo tollaista juttua. Omasta puhelinnumerosta soittelee vielä. Niin, ja missä sai sun numero? Et sehän on julkinen se mun numero, netin kautta. Joo. No siis, tiedätkö, tai mitä mä kuulin ainakin tossa on, että kaveri ei voi hyvin. Sillä on tosi paljon, tiedätkö, niinku... Se ei oikeasti voi hyvin, koska et sä huuda tolleen ihmiselle, tiedätkö, normaalisti. Ja toi, niin kuin, että se, että se huutelee, niin kuin, että mä teen koronissa tälleen, I don't know, man, toi on vaan tosi niin kuin, okei, no jos sä poltat nyt koronin, niin... Se on sun oma tehtävä. Niin, se like ihan voi sille mitään. Joo. Mitä mä voin sille, tiedätkö? Joo, mutta tollasia on ne, onko toi kello nyt jo, no juokse näin paljon, pitääkö aloittaa uudestaan? Ei haittaa. Were we online? Joo, me ollaan online. Mä halusin ton, tai ei sä online, vaan mä sain videon ton niin kuin toi vihaviesti, minkä pystyt. Okei. Okay. Kun mä halusin, että toi jäi. Menikö se tohon? Koska toihan semmonen, mikä nyt saman tien laulaa, jos sä laitat netti. Joo. Mä olin tekemässä Husun kanssa tänään haastattelu, kun hänelle tuli puhelua. Ja sit toi on se viesti, mikä Husulle tuli. Joo, no toi eka viesti mä pistän mun toki. But anyway, unohdetaan noi haters, koska se juttu on tälleen. Creators are gonna create and haters are gonna hate. Joo. Quote from Casey Neistat, yksi tosi kova vloggaaja. Ja se sanoi tolleen, että ne, jotka vihaa, ne tulee vihaa, ja ne, jotka tekee asioita, niin ne tulee tekemään asioita. Ja mun mielestä ne vihaajat vihaa just sen takia, kun ne ei tee jotain merkityksellistä niiden elämässä, niin se on ainoa asia, mitä ne tekee merkityksellistä, on vihaa. Ja se on ihan sama myös kenellä tahansa. Niin kuin, että ei se ole vaan silleen, että tietyt muslimit on vaan vihaajia, tai nämä on vaan vihaajia, vaan kaikkialta löytyy idiootteja. Se on aina se 10-15 prosenttia. Mun päässä ei ollenkaan liikkuu tuon kaverin lähettämään viestin tai huutoon, vaan nyt mä mietin koko ajan, mitä on tapahtunut Myyrmäessä. Mäkään tiedän, mä en seuraa tarpeeksi kovaa niin kuin, uutisia tai tälleen. Enemmänkin mitä tulee newsfeediin ja tälleen. Mutta mut hei, mennään semmoisiin vikoihin kysymyksiin. Ja nämä on ehkä vähän kevyempiä, semmoisia kivoja. Ja sitten sen jälkeen voidaan pikkuhiljaa
Puhutaanko se kaksi vaaleista ja sitten mennään niihin kysymyksiin ja sitten soitan taas sun yhteistyötä. Joo. Joo. Right. No, kerro nyt tässä, ensi vuonna on tulossa vaalit. Mitä mieltä sä oot? Ootko sä tulossa? Joo. Ootko sä mukana? Ootko sä... Olen ihan. Missä roolissa? Mikä sun strategia? 110%. 110% ollaan ehdolla, niin mä en ole tässä mukana keräämässä ääniä vai kokonaispotia ynnä muuta miettimässä, vaan mietin sen, että että täytyy onnistua. Mä luin susta Wikipediasta. Sulla oli ihan niinku, aika impressive lukemat siellä. Kiitos. Et mä olin silleen, mikä turha äijä. Kiitos, joo. No, olen tosissani 110% ollaan ehdolla. Tai siis tälleen neutraalisesti mä sanoin, että sulla on hyvät chanssit. Kiitos, joo. Mä uskon. Mä uskon kanssa. Siis, jos mä en uskoisi siihen, että mulla on chanssia, mä en olisi tässä mukana. Mä en oo oikeasti miettimässä sitä, että mulla on mahdollisuus olla menestymättä tässä. Et ne mahdollisuudet on siellä. Äänestäjät päättää, ketä ne haluaa sinne. Mä haluaisin uskoa siihen, että mun teolla ja mun puheella, mitä tähän asti on tehnyt, on vaikuttaneet. Mua ei tarvitse äänestää sen perusteella, että olen vain vähemmistö, olen vähemmistö, vaan se, että voinko tuoda pöydälle jotain uutta. Sä et ole niin sanotusti kiintiömamu. en haluaisi olla kiintiömamu, enkä pyrkimä siihen, mutta haluaisin uskoa siihen, että jokainen, joka minua on aikaisemminkin äänestänyt, jotka minua äänestää yleensä, tietävät sen, että mua ei pelottaa sanomaan mun mielipiteitä ääneen. Mä tuon ne pöydälle. Mä en mieti, loukaako niin sinua vai painko sinua vastaan, vaan mä sanon sen, että tätä mieltä mä oon asioista. Joo. Ja sitten me voidaan käydä sen jälkeen keskustelua siitä, että onko mä liian niin kuin sulle raflaava vai liian kovaa, voidaanko me sitten niin kuin yhdessä tulla johonkin kompromissiin. Et voin mä tehdä kompromissia ynnä muuta. Ja mä voin periaatteessa todistaa tuohon samaan juttuun, koska mä muistan, mitä sä teit silloin puhoksessa, tiedät, se oli mun mielestä tosi hienoa. Ja toi on niin kuin sellaisia asioita, mitä mä arvostan ihmisissä on, että jos sä osaat puhua sun omaa yhteisöä vastaan, sä osaat puhua sun omaa perhet vastaan, niin silloin sä oot oikeasti, silloin sä oot se äijä. Tai silloin sä oot mies, niin sanotusti, mitä ikinäkään se mies tarkoittaa. Mutta siis se on niin vaikea, että mennä puhua sun omaa heimoa vastaan. Ei, mutta tiedätkö, se todellisuus on se, että sinä hetkenä, kun sä puhut sitä ihmistä vastaan, se voi sattua. Mutta pitkää tähtäimessä, ja kun katsoo sen asian kokonaisuudessa, myös niitä ihmisiä, jotka silloin suutuivat minulle, tulivat myöhemmin pyytämään anteeksi ja sanomaan vielä, että olit oikeassa, kiitos kun teit näin. Näytit meille sen, että niin kuin vihan ajallakin ihminen täytyy pysyä. Eli niille, jotka ei tiedä tästä asiasta lyhykäisyydessä, mä vaan sanon, että puhoksessa oli yksi kauppa, jossa tuli jotain riitoja. Somalitaustaisesta henkilöä kohtaan kohdeltiin huonosti tästä tietystä etnisestä kaupassa. Niin kuin henkilökunta kohteli huonosti somalitaustaista henkilöä. Ja sitten myöhemmin se tilanne niin kuin eskaloitui siihen, että iso joukko somalialaisia alkoi niin kuin boikotoida ja erilaisia asioita, mitä siinä tapahtui. Mä en ole ihan nyt tarkalleen muista, mutta HUSU otti yhteyttä kauppaan, otti yhteyttä siihen uhriin ja yritti ratkoa tätä ongelmaa ja sanoi, että hei, chillakaa, että pitää osaa antaa anteeksi, pitää osaa ottaa vastuuta asiasta. Ja se, että se, kun hän olisi voinut olla populisti ja sanoi sille, tiedätkö, noi turkkilaiset tai en mä tiedä minkä maalla siinä on, että ajatkaa ne pois meidän puhoksesta, mutta tämä on se, mitä niinku hyvin harva olisi lähtenyt tekemään. Tai se on paljon helpompi olla populisti. Tuollaisessa tilanteessa, kun ihmisten tunteet tulee esiin, tiedätkö, niiden eläimellinen puoli tulee esiin, niin silloin ottaa ne aivot ja jättää se eläin kotiin. Muahan haukuttiin ja mun päälle melkein räitiin ja kaikkien näköistä niin kuin tuli, mutta sitten ne samat porukat, jotka niin kuin omassa yhteisössäkin, jotka tekivät näin, tulivat myöhemmin pyytämään anteeksi. Ja mä oon iloinen, että ne tekivät niin, mutta mä myös ymmärrän sen, että siinä hetkenä, kuinka kiihdyksissään he olivat, se tilanne oli tulehtunut ja se oli aika pahaa, mutta joku piti olla rauhallinen ja mä itse koen sen, että kun nyt on mahdollisuus siihen tehdä, niin mä teen sen. Mä tein sitä ja mä oon iloinen, että mä pidetin myös aika paljon pois mediasta, että suurimman osa niitä asioita, mitä oikeasti siellä pöydän takana tai julkisuuden alla tapahtui, oli se, että paljon niin kuin keskusteluja. Mä oon omassa puhelimessa joutunut soittamaan sille uhrille ja sitten tekijälle molemmat ja yrittänyt saada heidät samaan puhelimeen ja soittanut uhrin sukulaisille, somalialaisille ja sitten tää kurdin nuorten miesten niin kuin isät ja siinä kavereita kanssa keskusteltiin. Mutta todellisuudessa on se, että loppujen lopuksi me saatiin se hengi tulemaan yhteen ja sitten se tilanne ei enää ollut ongelmaa.
ja itse se tulee niin kuin automaattisesti. Se on osa sun niin kuin se on. En mä mietinyt ollenkaan silloin, että tästä voisi saada poliittisia irtopisteitä. Tästä mä saan tai sitten mä voin kiihdyttää sen tilanne. Mm. En mä mietinyt sitä tuolla tavalla. Mä mietin sen, että mä haluaisin kävellä Puhoksessa rauhassa. Mä haluaisin käydä sekä kurdikaupoissa että somaliravintoloissa ja somalikaupoissa. Ja mun ei tarvi niin kuin miettiä kumpaakaan, että onko mä nyt loukkaamassa jonkun toiseen vai onko mä boikotamassa jonkun toista. Kyllä mä ja sä et ajatellut, että miten mua nähdään henkilönä, vaan sanoen. En. Koska mun mielestä harva tosi vähän pystyy, niin kuin, munkin tulee sellaisia kynnyksiä, että okei, miten mut nähdään ihmisenä, jos mä teen tämän tällaisena tapana. Tai niin kuin, ehkä ei näin isoissa jutuissa, mutta siis meillä on omat. En mä ensinnäkin mietin, että se olisi niin mitään iso. Sitähän vaan niin paisuteltiin sinne tänne ja mediakin kirjoitti kuinka kaksi ryhmää ynnä muuta sitä tätä. Sitten tietty porukka, jotka halusivat niin hyötyä tästä, että maahanmuuteen keskuudessa on joku skitma, niin he vielä niin käyttivät sen tilanne hyväksi. Ja mä muistan siinä päivänä, kun piti tulla sen mielenosoitusta, niin mä olen laittanut edellisenä päivänä, että älkää. Mä laitan sekä somaliaksi että suomeksi, että mä nyt kehotan koko yhteisöä rauhoittumaan ja sinne ei tarvitse huomenna. Mä olen niin ylpeä. Mä olen oikeasti niin ylpeä myös pitkästä aikaa somaliyhteisöstäkin, että ei kukaan tullut osoittamaan mieltä sinä päivänä. Pari tyyppiä tuli sinne, huomasi, että ei ole ketään. Sitten ne lähti itsekin saman tien pois. Ja mä itse niin kuin istuin... vaan puhelin, että halo, niin missä itse... lähti vaan menee. Ja mä itse istuin autossa ja siellä jossain niin kuin nurkassa ja kattelin, että kuka tulee. Jos mä näin jotain tuttuja, niin mä käyn sanomassa nyt pois heti. Mutta sitten kukaan ei tullut. Ja sitten mä huomasin tämä porukka, joka taas olisi halunnut, että ongelma tulee maahanmuuttajien keskuudessa. Taas olivat kameroineen kaikki paikalla. Ja sitten ne huomasivat jokainen, joka käveli siellä. Ja mä oon huomannut, että aika paljon rasistisia henkilöitä, just Suomi ensin ja tällaiset, niin ne tykkää hengailla, tiedätkö, ja kuvaa puhosta. Joo, aina. Mutta tuo asia toisensa. Aina, mennään takaisin sun vaaleihin. Joo. Nyt sä oot tulossa 2019, tuut entistä kovempana. Joo. Ja Helsingissä, aiot sä olla Helsingissä, tiedätkö jo mihin kyllä. Niin kuin, se on Helsingissä, se on vaalipiiri, Helsinki on oma vaalipiiri, Uusimaa on tietysti ihan eri, mutta sitten Helsingissä menee 22 kansanedustajan läpi ja mä aion tehdä kaikkien, että mä oon yksi näistä, jotka menevät sinne. Ja I'm going to represent, I have always represented, mulla ei ole mitään niin kuin pelkoa istua niin kuin erilaisten ihmisten keskuudessa ja tuoda oma mielipiteeni esille, mä oon viimeinen 2 vuoden aikana nyt ollut kaupunkivaltuutettuna Helsingissä ja tehnyt erilaisia päätöksiä siellä ja avannut suuni ja pitänyt puheita ja kirjoittanut erilaisia ja on viimeinen 7-8 vuoden aikana kirjoittanut. Mä en tiedä, onko yhtään muuta ulkomaalaistaustaista henkilöä Suomessa, joka on kirjoittanut yhtä paljon kuin minä, koska niitä blogeja on, niitä löytyy 100 kappaleita ja sitten se radio-ohjelma, että mitä me olen tehnyt yhteiskunnan liittyvissä kysymyksissä, poliittisia ulostuloja, TV-esiintymisiä ynnä muuta. Niitähän on ollut vaikka mitä ja haluaisin uskoa sen, että olen todistanut tavalliselle kansalaisille, Suomen kansalaisille, Suomessa asuville ihmisille, kansainvälisille ajatteleville, liberaalia ihmisiä, konservatiivisia ihmisiä. Kaikki tietävät se, kuka mä oon. Mä oon perhekeskeinen, työssäkäyvä, kova työntekijä. Mä teen asioita, mitä mä sanon, että mä teen. Ja mä pidän mun lupauksen. Nämä on mulle ne asiat, mitä mä aion tehnyt, mitä aion tehdä. Ja mä oon pari läheinen ystävän kanssa kirjoittanut sellaisen sopimukseen, että mikäli mulle nousee valta päähän, ne saavat tulla sinne Arkadianmäellä potkimaan minua jalkojen väliin. Eli heillä on semmoinen paperilupa vielä. En mä sulle tee sellaista, koska mä tiedän, että joka tapauksessa haluaisit muuten vaan tulla potkimaan mua. Mutta sitten nämä on semmoisia tyyppiä, jotka tulevat sinne Arkadianmäelle. Ja jos mä ei, jos sä pääset sinne, niiden täytyy niin osoittaa sen. Että kai sä kutsut mut private tour. Totta kai. Oli lupaus. Mä lupaan. Mä lupaan. Plus, et sä tarvi edes, että mun ei tarvi edes olla tietysti kun mä oon sitten kansanedustaja, sä tulet mun piikkiin ja kahvit ja kaikkia muuta, se on eri asia. Mä syön siellä hyvin. Totta kai, mä lupaan, ja se niin on. Mutta todellisuus on se, että nuori, kuka tahansa nuori, suomalainen ulkomaalaistausta, kuka tahansa nuori, joka niin kuin miettii ja unelmoi asioita, niin mä haluan osoittaa kaikille sen, että 15-vuotias Husu, joka joskus aikoinaan tänne tuli, joka ei osannut miettiä asioita ollenkaan, joka aloitti elämä ihan kaikki alusta taas. Jos mä pystyn unelmoida tuolla tavalla, ja tällaista unelmaa voi toteuttaa suomalaisessa yhteiskunnassa, niin kuka tahansa meistä pitää pystyä silloin myös toteuttamaan niitä unelmia. Ja näiden unelmien eteen mä teen töitä. Mä haluan, että jokainen nuori, kun herää, joka aamu lähtee kouluun, tietää sen, että on formulat, minkä kautta, jos sä noudatat ja teet, ne vie sinut eteenpäin. Mutta istumalla paikalla ja pelkäämällä kaikki muutosta, niin sä et pääse mihinkään yksinkertaisesti. Mua pelotellaan.
Mulla lähetän vihaviestiä, mulla tehdään vaikka mitään. Mm. Mutta silti, kuten sanoin, I have a plan. And I also, ja sulla on tosi, mä en tiedä mikä tää on suomeksi, mutta sulla on tosi kova mindset. Mm. Mikä mindset suomeksi? Asenne. Mieli, asenne. Tai niin, tuommoinen asenne. Niin kuin asenne elämään, ja mun mielestä on tosi kova. Et, joo, joo. Et niin kuin, sitä ei ehkä niin kuin heti huomaa mediassa, koska mediassa puhutaan asioista, ei puhuta susta niin kuin ihmisenä. Joo. Ja tässä niin kuin keskustelussa pääsee niin kuin katsoa enemmän sun kokemuksia, ja miten sä näet asioita ja tällaisia asioita. Niin kuin pääsee tutustumaan vähän niin kuin pintaa syvemmälle. Usko, että älä, mutta kaikki ne vastoinkäymiset, mikä mun elämän aikana on tapahtunut, mä oon kiitollinen niille jokaisille. Koska sä oot se henkilö. Koska nimenomaan, koska tää nimenomaan sai mut tähän tyypin, jonka mä tänään olen. Nimenomaan kaikki noiden vastoinkäymisien myötä. Ja jostain kummasta syystä mä voin kuulostaa hullulta. Siis myös näitä vihaa. Usko pois, sä oot hullu. Siis nää vihaa. Siis myös näitä vihatyyppiä ynnä muuta, jotka ne jotenkin ne vahvistavat minua ihmisenä. Nää antaa sulle drive. Koska ei pelkästään drive, mutta myös ne näyttävät sen, että mä teen jotain oikein. Sä teet jotain, mikä koska menee miksi, perille. Niin, että minkä takia, miten mä voin herättää jonkun ihmisessä niin paljon raivoa, vaikka se et edes tunne mua. Mm. Ja sehän tarkoittaa sitä, että mä oon tehnyt jotain, mistä hän on eri mieltä. Mutta hän reagoi sen negatiivisella tavalla. Sen sijaan, että hän tulisi niin keskustelemaan mun kanssa, että hei Husu, mä oon tästä sun kanssa eri mieltä, ja tällä perusteella, ja ehkä mun argumentit voittaa sinua. Niin sillä voi mennä eteenpäin. Mutta se, että sä soitat mulle, ja sä aukot päätä, ja haukut mua pystyyn, minua ja mun ihon väriin, ja asioita, mitä mä en voi sillä yhtään mitään. Ja sit sä odotat, ja se vaan näyttää mulle sen, että mun täytyy jatkaa työni, ja mä haluan jatkaa se validoi sun työni. Mä haluan jatkoa mun työni. Mä keksin tällaisen leikin. Aika moni käyttää näitä erilaisissa TV-showissa. Mä kysyn sulta kysymyksiä vastaan, että nämä ei ole mitään vaikeita. Ei ole mitään abortteja tai mitään tuollaisia, sieltä se leikkausjuttui. Pizza tai hampurilainen? Riippuu pizzasta. Mutta sanotaan ihan mikä tahansa pizza tai ihan mikä tahansa hampurilainen. Kysyt pizza. Okei. Okay. Karkki vai jäätelö? Karkki. Okei. Okay. Leffa tai sarja? Leffa mielellään. Okei. Okay. 3D tai 2D? 3D tietysti. I don't know, mä tykkään 3Dstä. Mun mielestä se on jotenkin outoa joskus. Mulle taas se, että ne tulee niin lähellä mua. Mm. Etenkin kun mä katson, mä rakastan kauhuleffoja. Mm. Mä tykkään yleensä, että mun vieressä on joku, joka ei tykkää kauhuleffoja. Mm. Ja me katsomme yhdessä 3Dn kautta. Ja kun se eläin tai se pelottava kaveri tulee lähelle, niin mä aina niin teen näin sille toiselle tyypille. Ja tiedätkö, mä ensinnäkin mä tykkään, ja nyt mä just älisin, että mä en mene sunkaan leffaan enääkin. Et ainakaan tätä kauhean leffoa, no, koska mä tiedän sulle niin paljon. Esimerkiksi mä selvitän, mistä on siellä leffoon kysymys, jos on käärmeistä ennen muuta, tai hämähäkkiä, mä ostan oikeasti sitä sua varten leikkihämähäkkiä tai leikkikäärmeä, ja sitten samaan aikana, kun sä oot katsomaan sille, mä pistän sulle, mä pistin yhdelle kaverille. Sut on blacklistattu, literally. Mäkki tai Hese? Hese, ehdottomasti Hese. Okei. Okay. Sitten Kokis tai Pepsi? Kokis ehdottomasti. Pepsi on kopio siitä. Sori, ei millään pahalla Pepsi. Okei, okay, jos sä saisit päättää, että sä menet Lontooseen tai New Yorkiin, kumpaa paikkaa? Lontoa ehdottomasti. Okei. Okay. Barca tai Real? No Barcelona. Come on, man. Okei. Okay. Mut mun poika tykkää realisti vaan, sori. Mitä tapahtui? I don't know. Where did the gene go wrong? I don't know. He just want to piss me off. Hän on semmoinen tyyppi, että mun täytyy olla isän vasta kohta. Niin, jossa se sitten me voidaan katsoa peliä yhdessä. Niin, se on kyllä. Mut se on hyvä, jännitystä elämää. Okei. Okay. Sillä on joku semmoinen asia susta, mitä ihmiset on huomauttanut ja sanoo sille, että hei, älä tee tolleen. Onko sulla jotain sellaista? Tuleeko mieleen? Kun joku sanoo jotain tyhmää tai joku asiaa, joka ei pidä paikansa, mulla on tapana yleensä hymyillä. Mm. Ja se on se on mekanismi, jolla mä yritän niin kuin näyttää, että ei toi pidä paikansa. Mm. Ja sitten jotkut on tulkineet sitä ylimielisyydeksi. Ja mulla on jatkuvasti tullut eri ystäviltä, että sä oot ylimielinen. Mm. Mutta mä en ole ylimielinen, vaan se, että kun sanotaan ihan pölhöä, mun automaattinen reaktio on semmoinen, että ai vitsi, tiedätkö, mä hymyilen. Niin. Ja sitten se hymy on vielä semmoinen, että et voi olla tosissasi. Mm. Ja sitten toiset niin kun kokee sitä, että mä oon niin kun ylimielinen. En ole ylimielinen, en koe olevan ylimielinen. Mulla on tullut sellainen, kun mä oon leffasti, että tai mulla välillä, niin mä vaan tärisen mun jalkaa. Joo. Sitten jengi vihaa. Sitten mulla on yksi frendi, jonka kanssa mä menen välillä leffoja, ja sitten se on silleen, voitko lopettaa toi? Ja mä joudun oikeasti miettimään silleen, niin kun mä oon silleen, älä liikuta, tietää. Ai. Mulla vaan tulee naturalisti. Mistä tulee? Ei, siis se vaan riippuu. Joskus tulee, joskus ei. Mä vaan teen tälleen. Varsinkin, kun mä katon jotain.
Se on vaan semmoinen niinku... Ja mut se on ärsyttävä. Nyt kun sä, nyt sä oot haastellut mua, niin välillä mä mietin, että miksi sä teet tota? Se ei ole mitenkään, joo, se on subconscious, joo. Joo, joo, I know, mutta se välillä niin kuin saa, se vaan niin kuin esimerkiksi saa mutkin, että et, onko jotain hätää, tarvitsetko sä kohta nikotiini sun? Mä rupean miettimään se, että onko kaverilla kaikki kotona, onko siellä jotain hätää? Ei, siis koska mä tiedän esimerkiksi tupakkaa, mun frendi, jotka esimerkiksi puolet tupakkaa, niin silloin kun ne tulee tupakkaa, ne alkaa niin kuin syömään niin kuin esimerkiksi kynsiä tai jotain muuta, sitten mä tajuan sen, että hey, they need to be out now. To go have a smoke or something like that. Ah, okei, okay. Ei mun senkaan. Niin yeah. Yeah. Mulla vaan tulee silleen, jos mä jännittää joku jännittävä kohta, niin mä sanon, tiedät sen vielä enemmän. Mut mä myönnän sun ohjelmassa, mulla on yksi outoa tapaa, mitä mä teen, tai pari asioita. Mm. Yksi, mä menen leffoihin yksin välillä. Okei. Okay. Mä tykkään mennä elokuviin ihan yksin. Mm. Ja sit mä menen vielä niin, että mulla huppuu, pipo, kaikki päin. Mä en ole kukaan tunnista, että siellä on husu. Faked viikset ja lasit. En mä niin pitkälle mene, mutta kuitenkin niin, että mä ostan karkki kaikki ja sitten mä käyn. Mä tykkään mennä vielä semmoinen leffa, jossa on pari kolme, joka kestää yli 2 tuntia. Sitten sillä ei ole yhtään väliä, mikä leffa se on. Mä voin mennä istumaan, sitten mä sammutan puhelin ja sitten mä saan se oma aikaa. Mm. Mä oon nyt 14 vuotta ollut perheellinen mies, niin mä oon aina jotain. Koko aika. Nyt mä olin sun kanssa tässä, tuli puheluja koko aika, että tulee kaikki näköistä. Mä en saa olla oma itseni pariksi tunniksi. Ja mun tapa nollata itseni välillä on niin mennä oikeasti oudoksi. Porukka koko ajan katselee, että onko toi tyypillä tulos kohta kaveri, kun se istui tuossa 2 tuolia on siinä vierekkäin, että hän vaan istui yksin. Se on se mun, ja se mun toinen tapa, mitä mä salaa teen, on se, että jengi luulee, että mä oon niin kiltti, ja että että mulla ei ole huono päivä. Mulla on huono päivä. Kaikilla. Joo, mutta sitten kun tulee kaikennäköistä niin kuin ikkunoista ja ovesta, niin mä laitan tämmöisiä niin kuin heavy musiikkia päällä. Kuuntelet se heavy? Joo, mutta ei se, että mä kuuntelisin, vaan se, että mä räyhän siellä niiden kanssa, mä huudan siellä samalla. Et mä oon ajamassa autoon, mä laitan heavy musiikkia, siis ihan kunnon. Tiedän, mikä bändi? Ihan sama. Mikä sun lempibändi? Ei sillä väliä, mutta sitten kun mä laitan sen, niin mä laitan ihan täysillä. Sitten mä siinä niinku huudan mukana teille sitä. Tiedätkö, toi on itse asiassa tosi hyvä niinku stressirelief. Ja by the way, joo, siis tunnin tai mitä, puolen tunnin aikana, kun mä oon 3-4 biisin kanssa huutanut ihan täysin, yhtäkkiä mä oon ihan puhki ja jotenkin tuntuu siltä, että mun varasto on ihan tyhjä. Mä oon huutanut kaikki paha oloa pois. Mm. Mulla on silleen, että mä käyn niinku just sparris ei voi sille ottaa liian kovaa, mutta just hakkaa säkkiin. Yeah. Sitten tulee niin hyvä olo, tiedätkö? Yeah. Se, ja sitten niinku antaa vähän silleen, niinku vähän, ei silleen täysin huuda, tiedätkö, mutta silleen, niinku, tiedätkö, niinku päästään kunnolla, yeah, tiedätkö, sen irti itse asiassa. Meillä kaikilla on niinku oma eri tavalla. Mä teen sen tota kautta, että mä laitan jonkun kovaa musiikkia. Sun pitää perustaa heavy bändi, tiedätkö? Huutamisesta pelkästään. Mutta mä tykkään tosi paljon, niinku ennen, jos tiedät, niin ulkomaalaiset yleensä kuuntelee räppiä tai jotain niin pop-rappia ja R. Mä kuuntelen metalli. Mäkin kuuntelen. Joo. Siis mä kuuntelen, punk rocki on mun, niin kuin, mitä mä kuuntelen kaikista eniten. Punk rocki, heavy, siis tollasia mä kuuntelen. Ja. Mä kuuntelen laidasta laitaan, mutta siis mulla on yksi playlist, missä on yli 300 niin heavy biisiä. Joo, joo. Ja mulla ne on yleensä, niin, että Guns N' Roses, Metallicaa. Mä muistan niiden muiden nimet. Oletko kuullut sellaista kirkumisheviä? Siis mä en tarkoita sitä niinku ihan sellaista, siis heavy musiikki vielä erikseen, mutta siis tää tarkoitan vaan nää rauhassa. Niin, genreä tai niin, että kun multa odotetaan automaattisesti, että koska usu saa sitä. Mut reggae-musiikki taas, kun mulla on taas hyvä olo. Joo, reggae on hyvä. Että mä laitan reggae-musiikkia päälle, se saa mut semmosen niinku vähän rento. Tiedätkö, että on Proto J, se on tosi kova. Rento musiikki, kyllä. Eri musiikki tekee eri asioita, ja kun mä käyn esimerkiksi kuntosalilla, sillä mä kuuntelen tota räppiä. Niin semmoista, semmoinen workout-rappi. Workout-rappi, joo. Mitä mieltä sä oot rappista? Hei! Joo. Mitä mieltä sä oot siitä? Ei, mä en aina ollut, on kahdenlaista rappia. On niitä, kun sä meet baariin, ja se on ihan sama, mitä se kaveri laulaa. Sä vaan tanssit sen mukaan, siellä on joku tyyppi sun kanssa tanssimassa ynnä muut. Sitten on taas ne Tupac-maiset rappi, jossa nyt kerrotaan elämästä, mustan miehen elämästä, ja sitten arjen haasteista ja poliittisesta ilmapiiristä ja monesta muusta. Sen täytyy, mulle se räppi pitää olla semmoinen niin merkityksellistä. Esimerkiksi Eminem, hän on valkoinen tyyppi räppäri, mutta Eminem aina niin kuin peilaa omaa elämää. Se ei ole kaunista, hän haukkuu äitiään ja monet muut, mutta sit hän nimenomaan kertoo, miksi hän tuntee näin. Et siellä on niin kuin joku viesti siellä räppin takana. Eminem on silleen,
se on vain ihan omaa tasoa. Niin ja sitten se, että se on valkoinen vielä. Jaa. Niin kuin, ja sitten se voittaa helposti niin kuin monet tummaihoisetkin, semmoiset keskivertoiset, se on paljon parempi kuin keskivertoiset. Mutta on niin paljon tyyppejä, jotka tekevät räppiä, mutta Eminemin räpin voitto ei ole pelkästään biisit ja muut, vaan se viesti. Tyyli, myös. Tyyli ja viesti. Viesti ja se, että I don't care. Oletko huomannut, että kaikki parhaat räpperit on yleensä sellaisia, joilla on oma tyyli. Snoop Dogg, sillä on oma tyyli. Tupac, sillä on oma tyyli. Jos sä katsot Eminem, sillä on oma tyyli. Kyllä. Tietysti niillä on niin kuin semmoinen... Tietysti tyylistä, että se on Eminem. Viide maailmaa on samalla niin kuin urheilumaailmaa. Tuhansia harrastavat ja tekevät, mutta pieni osa heitä pääsee. 50% niin, pääsee semmoisia niin julkisuuteen, ovat ne eliitti. Me tiedetään, että yli miljoonaa nuorta miestä pelaavat jalkapalloa. Miljoonia nuoria pelaavat, mutta sitten maailmasta puhutaan Ronaldosta, puhutaan Messistä ja 10 muista. Mitä tapahtui Suomen Fudikseen? Miksi Suomen Fudiksessa, niin kuin, tai silleen, että siihen nähden, että Suomi on tosi urheilullinen maa. Me ollaan kaiken maailman oudompia urheilulajia, ja sitten sä löydät, että Suomi on siellä jossain top 10. Tiedätkö? Älä se meinaa. Joku, tiedätkö se yksi, missä ne heittää palloja, sinne siivoo sitä? Kurling. Joo, siis kurling ja kaikki ihme lajit, tiedätkö? Sitten foodis, mikä on tosi maailman niin kuin yleisin laji, ja sitten mä ei olla siinä niin, niin kovalla tasolla verrattuna niin kuin muihin lajeihin. Joo, ensinnäkin me ei panosteta urheiluun paljon, me pistetään sinne paljon rahaa, sitten me ei pistetä sitten niiden nuorten niin kuin junioritreeneihin ynnä muuta. Sitten ne lahjakkaat nuoret eivät välttämättä aina pääse mukana kunnolla, koska ne maksaa. Ja musta tuntuu, että siinä on maksaa. Myös, ei sit, ehkä sitten on aina. Asenne, ja sitten on asenne. Mielestäni, kun mä menen, mun poika pelaa jalkapalloa yhdessä seurassa, hän on 11-vuotias. Kun hän menee ja kun he häviävät, niin mun tulee semmoinen raivokohtaus, että mitä on tapahtunut, miksi? Mutta sitten normaalisti siellä tulee, että ei mitään ensi kerralla. Ja sitten kun sä kuulet toi sana ensi kerralla yli 10 kerran häviön jälkeen, sä oot niin kuin, anteeksi, mitä te nyt teette? Niin monta kertaa tehnyt mieli sanoa niille valmentajille, että voi sanoa niille pojalle, että se on ok hävitä, koska se ei ole ok hävitä. Ei pitäisikään. Opettakaa heille, että täytyy voittaa ja voiton eteen täytyy tehdä vähän enemmän. Täytyy taistella loppuun niin, asti. Niin, täytyy taistella loppuun asti. Niin, mutta sitten semmoinen, että pää alas, että porukka tulee, että ei mitään, ensi kerralla yritetään uudestaan. Että semmoista niin kuin kasvatetaan sellaisiin... Niin mutta onko se lätkässä sitten? Koska lätkässä me ei olla... Niin kuin... Jostain kummasta syystä niin ei olla. Siis onhan se mentaaliteet kuitenkin sielläkin, että ei se haittaa vaikka häviäisi, mutta siellä on taas niin kuin enemmän harrastajia ja sitten me saadaan mitä enemmän porukon kiinnostuneita sitä, koska Suomihan on pärjännyt ja maailmanlaajuisesti, kun meillä on niin paljon niin kuin porukka, johon voidaan sanoa, että suomalainen Saku Koivu tai Teemu Selänne tai joku muu on menestynyt, niin sitten on helppo. Mutta meillä on Jari Litmanen, josta me puhutaan edelleenkin 90-luvulta. Sen jälkeen on tullut pari muuta tyyppiä, jotka ovat niin kuin jotain saaneet aikaiseksi, mutta ei mitään sen kummallisempaa, ovat vaan pelanneet ehkä Premier League-senä, mutta Sami Hyypiä on pelannut Liverpoolissa aikoina, kun Liverpool voitti sitä, että kukaan ei puhu enää Sami Hyypiästä enää. Mutta sitten me puhutaan Jari Litmasista, joka voitti Ajaxin kanssa Euroopan mestaruus tai UEFA Champions League, mikä hän silloin voitti ynnä muuta. Et meillä ei ole sellaisia suomalaisia, jotka ovat tuolla tavalla niin kuin voittaneet, ja ne nuoret katsovat, että meillä ei ole. Sitten se esimerkin voima. Sitten kun sä näet, joku muu on tehnyt tätä, niin se antaa sullekin, että mäkin voin tehdä tätä, mäkin voin mennä tähän mukana. Siksi esimerkiksi tähän mä palaan takaisin tähän politiikan sen itse. Mä muistan Tino Singh, tiedätkö Tino Singh? Joo, mä tiedän. Niin silloin 90-luvulla hän oli ainoa tummaihoinen tyyppi televisiosta, joka on pystynyt katsomaan joka kanavaa suomalaisessa, kun sä avaat. Kaikkialla on, ei yhtään ketään sun näköinen. Sitten ainoastaan on passi ja hammasharjaa, joka Tino Singh on vetänyt, ja sitten se on ainoa puoli tuntia, mitä sä katsot televisioon, jossa joku puhuu suomea, se on melkein sun värinen, ja sitten se on siinä, se loppuu. Ja silloin, mä en ole kiinnostunut ollenkaan amerikkalaisesta rap-musiikista ja muusta, kun tulin Suomeen vasta huomasin, että ei ole mitään mulle tarjolla TV:ssä, kun pelkät sama porukka, joka näytää samalla tavalla, niin mä rupesin yhtäkkiä seuraamaan Snoop Doggit ja mitä kaikki jenkeissä tapahtuu, koska jenkeissä taas on niin kaikki tarpeeksi sun näköisiä ihmisiä, vaikka ovat niin kaukana. Eli mä samastun ihmisiä, jotka asuvat Amerikassa, kun mun pitää samastua porukka, jotka asuu Suomessa mun kanssa. Joten tässä on se esimerkin voima, eli siksi me tarvitaan myös siellä eduskunnassa Suomessa. Niin, me tarvitaan siellä eduskunnassa tyyppejä, ketkä on meidän näköisiä, osaavia, tekijöitä, puhuvia ja jolla on niin kuin luottamusta siihen. Mä muistan, mä menin yhteen peruskouluun pitää aamuavausta, tiedätkö, Eid ul-Adhas.
Ja sitten mä kerron niinku sen merkityksen ja sit se oli vähän semmoinen inspiroiva, koska aamuavauksethan on sellaisia inspiroivia, mutta yleensä siellä on kirkon jengiä, mutta tällä kertaa oli niinku muslimi tai minä puhumassa siellä. Ja muistan sen koko jutun jälkeen niinku kaikki muslimiskidit, ne tuli tietysti ekalla, että sama, mutta mä näin sen niiden silmistä, että ne oli niin ylpeitä. Se, että ne näkee, että hei, mekin voidaan tulla ja tehdä tällaisia isoja asioita. Ja totta kai mulle ei maksettu siitä mitään, että ei ollut mitenkään semmoinen iso juttu, tiedätkö? Mutta niiden edessä se, että ne näkee toisen niin samannäköisen ja ne pystyy olla ylpeitä, että hei, kato, se puhuu silloin ja sitten me menin niin siinä hauskoja leikkejä ja tiedätkö, että tällaisia hommia. Niin sit, se merkitsee niin paljon niille. Joo. Ja sen takia mä teen myös tätä kanavaa, että ne pystyy katsoa tätä ja sitten katsoa silleen, että hei. Musta mä olen hirveän kiitollinen siitä, että mä just eilen olin yhdessä tilaisuudessa noin 50 nuorta muslimityttöjen tapaamassa ja heillekin kerroin sitä, että jos te haluatte, että yhteiskunta tietää teistä jotain, niin joku teistä täytyy, vaikka jos mitään muuta, ruvetkaa vaikka vlogareiksi. Mm. Eli tehkää vlogia, tulkaa joku pienen kanava vaikka 10 minuutiksi, kerro mitä mieltä olet asioista, sitten jaa sen muiden kanssa, anna muut seurata, sitten se on helppo. Mutta se on tosi vaikea. Jota mun ei tarvi itse henkilökohtaisesti aina puhua sun puolesta, mä voisin aina viittaa, hei tossa se on, kun hän itse puhuu omasta asioista. No nyt sä voit aina viittaa muuhun, you know what I'm saying. Totta kai, mutta okay. Ei hän tarkoita nimenomaan mutta siis mä ymmärsin, mä vaan heitin. Mä oon katsonut sun ohjelmia, mun mielestä ne on niin kuin inspiroivia, ne on aitoja, ne ei ole mitään tiedäksi semmosia niin kuin meikki, kaunis, leikkaa ja liimaa. Who knows, älä sano noin. Ehkä mä voin aloittaa meikkikanavan. leikkaa ja liimaa meininkillä, vaan se on niin kuin aitoa keskustelua, jossain olo huoneeseen, mitään studioa ja mitään niin kuin budjettia, vaan kaksi aikuista ihmistä keskustelevat niin kuin ihan arjen asioista. Ja sitten tällä tavalla tuodaan esille, ja jos me saadaan näillä meidän puheilla ja meidän keskustelulla jonkun elämän paremmaksi, niin all the best. Mä en tiedä, saadaanko me paremmaksi, mutta kyllä mä saadaan ainakin huonommaksi. No trust me. Vitsi. All right, tähän loppuun. Mistä me saadaan susta lisää tietoa? You know, mitä kanavia kannattaa seuraa? Kerro sun Instagram, kerro sun Twitter ja niin edelleen. No mä oon nyt Husu Hussein ja Facebookista löytyy nimenomaan Husu Hussein nimellä. Jos haluat seurata mun Instagramissa on myös Husu Hussein. Twitterissä mä oon Husu78, eli syntymävuosini, @Husu78. Ja siellä mä myös niin aika paljon poliittisia keskustelua laitaan. Mutta jos haluat seurata mun arkea, mun, mitä kaikkea mulla tapahtuu, niin Snapchatissa, Instagramissa, Facebookissa. Mikä sun Snappi-ID? Husu Hussein, muistakseni sekin. Mä katson nopeasti. Ei se haittaa, mä pistän noi kaikki tähän tuohon show notesihin ja tuonne alas. Husu Hussein se on sekin. Viimeinen palvelus tälleen pikkuvälinä. Pyydän, mä sanon jengille subscribea, mutta ne ei kuuntele mua. Voit sä sanoa? Hei, teidän pitää subscribeata tätä. Mä olen jo subscribanut ja mä jaan tämän ja muita videoita ja mä sanon, että help a brother out. Listen to the man. Ja kiitos, kun te katsotte tätä. Ja pysykää, subscribeatkaa, saatte tietää lisää matskua, mitä on tulossa. Ja jos teillä on jotain kysyttävää, niin te voitte suoraan twiittaa Husulle, lähettäkää snappei. Se yrittää parhaan mukaan vastaa. Mä lupaan. Mutta älkää pistäkö niitä hate-juttuja. No voitte pistää, koska Husu on vahva, se pystyy, tiedätkö, he can take it. Mutta silti, se on enemmänkin huono sille ihmiselle, joka raivoaa. Mitä sä saat siitä irti? Mutta ei, kun sä saat raivoa, mä nyt annan lupaa ihmisille, jos niinku raivomalla minulle saat sun päivä paremmaksi ja sit sait raivoa sun omalle perheelle ja muille ihmisille, olkaa hyvä vaan ja raivatkaa. Raivatkaa rauhassa. Sä oot kun on Black Jesus, tiedätkö, ristillä. Ja sitten sä menet, kun sulle raivataan tarpeeksi, sit sä menet kuuntelee heviä raivatella. Sitten mä raivan takaisin, joo, sit se on siinä. Mutta hei, kiitos tosi paljon. Kiitos, ja kutsusta. Hei, onnea ja menestystä, inshallah. Me nähdään sut siellä mestoilla. Näin tehdään. Eduskunnassa. Näin tehdään. Toivottavasti pääset sinne. Inshallah. Kiitos, kun jaksitte kuunnella koko shown loppuun asti. Ihmeessä subscribeatkaa ja tykätkää tästä videosta, jos on teidän mielestä sellaista matskua, mitä kehtaa tykkää ja subscribea.